Tervetuloa takaisin. Rauhalliseen pienen... Musta tulee iso ralliauto. Musta tulee iso ralliauto. Vittu. Aha. Blazing Lariat. Ei ihan riitä, mutta pointsit siihen. Ice Seekers. Toi olisi kyllä kiva tää Blazing Lariat. Mut mä haluan vaihtaa Rebounding Icicleks tohon. Signatoren mä voisin pitää tän kyllä. Aa, ne voi vaihtaa. Niin, että millä napilla ne on. Joo. Just hyvä. Tää on just hyvä. Tuvalle, ready? Venta se. Are you ready? Aa, niin toi. Nyt sulla on toi täynnä toi vitu juttu, et kun sä käytit sen, niin. Okei. Wow. Mut mikäs tosta nyt sit tuli tosta? Eiku siis se on ainoastaan signature, missä on se. Aa, joo joo. Ja nyt mä täysin ton kääntämisenkin, sitä voi niinku, jos siinä on vihollinen, niin sitä voi heiluttaa ja sitä. Ai jaa, okei. Hetkona, se vittu ei riitä vieläkään. No ihan sama. Save the money! Are you sure you want to enter, you will lose everything, fuck. Tuli, oot. Aha. Voi paska. No ei ollut tuli. Ei oo tuli. Ei oo tuli. Tuli luli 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 luli. Nyt siis skarppina ei oteta yhtään ylimääräisiä damageja. Ei yhtään. Yhtään damageja ei mä oteta. Mä hieman toivon, että ei, ei yhden yhtäkään. Mä vähän toivoin, että sä sitten. No mitä vittua? Tää vittu munapää. Tapat sä sen. No. Kyllä mä yritän joo. Me saadaan... No, kun se kuoli. Taas tää teleporttas pitää tänne. Vittu. Aina nappi. Se on joku shieldi vai? En mä tiiä. Resolutes Valion. Resistance Firebase attacks. Okay. No vittu, se on hyvä tässä niinku tässä Earth-kentässä. Niin. Meillä on hetki, mun pakko vaihtaa näitä takaisin. Niin, että sä menit vaihtelemaan niitä, niin ne on kaikki ihan vitu sekas. No joo, periaatteessa. Tää tää vitu bossi. Lähden, nyt lähtee, nyt lähtee. Aha, okei, se hermostu. Perkele. Tulis nyt se... Mä en edes kerennyt saamaan mun vitu... Sä sait sen just sen. Joo, just tohon loppuun se. Thanks! No mennään alas. Let's go down. Lead the way, boy. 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 Lead the way, boy. Vittu, mä oon taas kohta vanhempi. Yäk. Niin, sitä se yleensä tarkoittaa, että tulee ikää. Getting old. You old fucking fart. Molemmat hakkaa omaa tän. Au! Kuole! Mä tuun kans hoitaa sitä. No. Why you kick my golem? Why you kick my golem? Why you kick my golem? Taas mä meinasin pudota tonne. Oikeestaan niin perseestä toi. Toi teleporttisysteemi. No jos sä et siis et se, siis mun mielestä pitäisi aktivoitua silloin vasta, kun te olette molemmat siinä alueella. Eikä silleen, että se teleporttaa, jos mä menen niinku tänne ennen sua. Mut kun sä et pysty juoksemaan alas. Täh? Ei vaan siis pointti oli siinä, että kun sä tuut tälle näin, pam, sä oot siinä alueella, niin fum, se heittää sut just siihen, missä sä oot. Jos mä olisin ylittämässä tuota rotkoa, niin mä olisin lentänyt rotkoa. Fucking piece of shit. Meillä on 200. Vituttaa tommonen saatana. Rebounding. Haluisiks mä rebounding? Haluut ostaa kuitenkin, niin osta. Mä ostan. Sit. Mä ostan. Mä näin. Hetkonen, päässä sit ylöspäin vai? Taas mekin vittu silleen, että ois hypännyt mun päälle. Au, se hyppäs mun päälle. Ei vittu. Mä unohdan koko ajan toi vitu. No niin. Mä en tiedä mi... Ai. Cool. Cool. Cool man. Cool story bro. Cool story bro. Erikot tän. Ymmärrät sä nyt, että miksi toi ärsyttää toi teleport? Yeah, fuck you. Ei mua haitanut.
Nice. Aino mikä siinä haittaisi oli, että mä olin tää menossa tonne ylöspäin, kun siellä oli toi juttu. It's the llama! Skillit käytkö, skillit... Käytä vaan kaikki skillit heti valttiin. Joo. Vittu. Mennään, ladataan noin skillit eka. Mhm. Noni. Ai jumalauta. Odosta! Vedetään ylöspäin pelkästään. Ah, kuolehdus. Kyllä. Jäi! Mikä vittu tää on? Cyclone Boomerang. Huh! Totta. Mitä? Mä vaan mietin. Mm? Tää on tuolla long range. Mikä se sun toinen skilli oli? Ys. Yssä. Niin eikö se ole? Niin. No ihan sama. Let's go. Mm-hmm. Eikö mietin vaan, että olisiko ollut hyvä itsellekin tommonen long range? En mä tiedä, siis voin mä sen tiputtaa, jos sä haluat. Pidä itellä. Keep it, you filthy animal. Vittu, kun mä huidon aina horna helvettiin nää. Skillit. Tuttuuks meiltä joku mesta taas? Tässä oikealla. Actually... Ylhäällä. Joo, ylhäällä. Tuolla on jotain porukkaa. Täälläkin on jotain porukkaa. There's population! Population me! Vittu. Oh shit! Satana me pihaa. Tää on hyvä, kun näkyy ne punaisia viivoisia. Pää! Tää on danger zone. Lada! Mikä? Archer edelleen. Tuun on pakko kattoo sitä vittu, se on vaan niinku... You must fucking look it. Mhm. Ani. Let's go. Me ollaan voitu ostaa kyllä. No, nee. Sama vaikka. Kyllä niitä tulee lisää. Joo, ihan varmaan. Ollut muutenkin niin saatanan paljon otas hetki. Todi. Mä hoidan ylhäältä tän. Se tippu alas. Vittu väärä. Thank you, Mr. Roman. Mr. Robot. Vittu, mun pitäis katsoa siitäkin. Ne viimeisimmät siis. Vittu, tää tekee elämää. Mr. Robotista pitäis kans katsoa. Toi saatana, mä muista mikä seasoni se oli, mihin me jäi. Jaa, en oo kattonut. Et yhtään? Se on ihan mielenkiintoinen sarja. Siitä on vitu kauan aikaa, kun mä viimeksi katoisin, niin mulla ei mitään tietoa, että mistä helvetissä tää puhuta. Saisikö mä nyt vähän explodea ensin? Onks pakko, jos ei halua? Ei. Onko pakko, jos ei taho? No vittu! On. Ei saa palata samaa. Mhm. These guys hurt! Hurt? Sääst. Super carrot cake. Fuck. Luck gauntlet. Carrot cake, Phyrex hourglass, freezing sprite. Fuck. Flack! Fuck! We're having a sale! Fuck gauntlet! Mä ostin sen. Destroy enemy projectiles with melee basic arcane. Toi on ihan kiva. Nice! Toi on ihan jees. Oikeesti aika jepa. Eli kaikki hanskat liittyy jotenkin tähän meleeseen. Näköjään. Ainakin semmonen trendi tässä nyt on ollut, että... Wow. But you know break a shit! Mä vittu jaksa. Miks aina pitää kaikki hajottaa? Aha. Aha. Se tuli tippu alas. Sen joink. Sucka. It's a poison pool. Näköjä. Otat se vittu damage sieltä nyt saatana. Ja se halun. Se menee sen saatana jemmaan. Et sitä ei voi vittu damage sieltä. Sitä ei voi damage sieltä. Timeksi jemeksi. Ei mitään. Spurttaile vaan. Totta kai. To my imminent death. Of course. Mhm. Tulee lisää porukkaa. Obviously. Perkele näkymätön mulkku. Yritit olla ovella. Yritti olla. What the fuck, bro? Läp, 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 läp. Joku tää teleporttas taas, niin mun meni ihan sekaisin nää hahmot sen takia. Mitä helvetti, sähän sinne ekana menit. Ei, mut siis kun se teleporttas toi. Oho. Mhm.
Sorry. My bad. Bolt rail. Bolt rail. Basic. Se, aa, se kertoo bei. Tossa se kertoo, että se on basic. Okei. Okay. Joo. Mitäs meidän kartta sanoo? Alas. Keskeltä. Joo. Let's go! Molemmat. Let's go! Kill the son of a bitches. Are you sinne jäi vielä jotain vai? What the fuck? Jäi vielä henkiä. Miten toi on mahdollista? Toi on hyvä aina, kun sä heität tota lettiä sivuun, niin mä en näe yhtään mitään vittu. Every fucking time. Se on silleen griefing by accident. Accidental grief. Oliko tää patsa takaa piilos vittu? Oli. Wow, asshole. Oi vittu, John Woo. Oi vittu. Se on hyvä, noin vihut voi pudottaa tonne retköihin. Helpottaa huomattavasti. Oho. Jahas. Kato taas. Spike the emergency kit, Vampire Fangs, Golden Armor of Envy. Mä otan tämän. Mitä vittua tää tekee? Increases armor, but store prices are increased. Wow. Aa. So now I have to suffer for your decisions. Fuck you, man. No, tälle. Perkele. No, sä kuollut. No, store ihan... prices are increased. Kaikki se, no maksaa nyt 200 sulle. Toisaalta me ollaan... Niin meillä vittu tapettais pomoa täältä vielä. Ups. Se ei meni putkeen. Piu! Ei se meni putkeen, se meni rotkoon. Ai Jeesus. Kannattaa tää voidu aina. Tällaista laatupaskaa viihdettä tämän juttu. Aha, vittu se. Tuli mun tonne mun selän taas. Aha. Jos sä et. Okei. Ai! Miten sä pääsit alta pois? Mä en. En minä vittu tiedä. Die, motherfucker, die! Se on kuollut mies. Aika 50-60 kyllä. Tästä pomosta tulee hauskaa. Yes. Niin tulee. Mennään yhdessä, saadaan 50-50. Itse asiassa tuu tänne. No! Miksi se otti kaksi vittu? En mä tiedä. Motherfucker. Ihan sama. Ei oo. Vittu puu! Destroy the trees. Tää on vähän pienempi areena. Earth Lord Atlas, I hope your trip hasn't been too terrible. Terrible. All the puns. Joo. Ai vittu. Ai vittu, tosta ei ole mitään tota... Noni, sit riitti. Missä vittu sä? Cut the fucking trees down. Joo, puut alas. Oh, you poison us, you mother... Joo, näköjään. Noin, nyt on puut alas. 31 hit combo, oi saatana. Aha, se vittu stunnas mut. Ai, varo. Vittu poison! Mitä vittu? Aa, mitä vittu? Ah! Hop. Ai, älä. Vittu, mä oon kuollut. Come on. Se on kiinni susta. Mä yritän härnää sitä. Vittu, ei oo paljon. Yes! Kuole! Oh, fuck yeah! Fuck yeah! You're really stronger than diamond. Down. Formula Rocky Journey await you. 43 hipaa jäljellä. I'm over here! Mitä sieltä löytyy? Oh. Blazing Lariat, no niin, hieno. Oi! Hello! Well, I'll take it. Well, for $1. Siis saatana. Sieltä mä olin. Huhhuh. Minkä takia mulla on... Mikä vittu PvP-bonus? Gold spent 500. Tää... PvP-bonus. Player versus player. Did you just hit me with something? En tietääkseni. En. Ehkä. Silleen, interesting. Ensi kerralla pelimuruses. Me kupallaan. Joo.